Matato beba beba, matato beba beba, matato beba beba, tetato. Beba. Matato beba beba, matato beba beba, matato beba beba, tetato. Beba. Matato beba beba, matato beba beba. Hei, tänään asennet taas tällaiseen Yamahan Kodiakkiin 700 SC-ESP:hen korotussaan. Mönkijävarikolta tullut highlifterin kitti kyseiseen mönkijään. Nyt puretaan ja katsotaan, mitä se sisältää. Pussillinen. Puuttia, mutteria, prikkoja, holkkia, mikä kaikkia tässä asennuksessa nyt tarvitaan. Muotoonsa leikattu pala taakse ja muotoonsa leikattu pala eteen. Mustavalkoiset englanniksi olevat ohjeet. Ja mikä tärkeintä, kaksi tarvetta. Korkeus ennen asennusta kynnyksissä on 34 senttiä. Ja nyt seuraavaksi asennetaan kitti. Te näette sen nopeutettuna, kuinka se kitti asennetaan. Ja tämän jälkeen katsotaan vähän yksityiskohtia, mitä se käy. Matato beba beba, matato beba beba, matato beba beba, tetato. Beba! Matato beba beba, matato beba beba, matato beba beba, tetato. Beba! My tato beba beba, my tato beba beba, my tato beba beba. No niin, eli nyt on aloitettu tämän nostosarjan asentaminen. Eli tänne taakse tulo tämä muotoon leikattu levy. Sen taakse tulo samoihin pultteihin tuki tällä iskarille. Ainut mihin tässä voi mennä oikeastaan suteen on täällä olevat holki, jos ne unohtuu. Ja sitten kun se kiristää, niin tuo oma korvake painuu lyttyhyn. Muuten tämä on oikein yksinkertainen ja simppeliä. Siihen on suositeltavaa sitten, että kun ruvetaan laittamaan iskaria tänne sen uudelle paikalle, niin se joko löyhdytetään tai sitten käytetään rautakankia vastaavaa, että saadaan vietyä reikoista tarpeeksi alas, että se poppaa paikalle. Et tarvitsä et mekky, original nice body sade mun hane. Ei maali, hanni multa hapet se vei. Laminaatti, hanni multa hapet se vei. Lipstikki, hanni multa hapet se vei. Ei peikki, hanni multa hapet se vei. Sulla on elegantit, referenssit, baby. No niin, elikkä nyt on korotussarja paikoillansa takana. Ja sellainen asia, että kuten huomaatte täältä, vetonivelet on tosi kovassa murroksessa. Toki mönkiä on vielä ylhäällä. Mutta itselläni henkilökohtaisesti, kun en ole mikään pieni mies, niin, ja haluan kumminkin, että iskarit ja jouset joustaa, asennan tämän kitin sen takia, että nyt pystyn säätämään täältä jousituksen löysimmälle, jolloin maavara ei kärsi siitä. My tato beba beba, my tato beba beba, tetato. Beba! My tato beba beba, my tato beba beba, my tato beba beba, tetato. Reitopään vuoroja. Täältä otettiin renkaa pois, että mahtuu paremmin touhuomaan. Täällä sama homma, eli tämä yhtenäinen rauta tulee tälle takapuolelle. Väliin tulee holkki, ettei paina tuota omaa korvaketta lyttyyn. Ja sitten tänne etupuolelle tulee täällä oma rautansa, jonka väliin tähän tulee sitten iskarin yläpää kiinni. Eli nyt seuraavaksi taas
niin joko löyhdyttämällä iskaria painavalla tai sitten varovasti rautakangella kangottavalla. Tässä kannattaa olla kaveri sitten, niin saadaan tämä iskari yläpää tuonne uudelle paikalle. Ja pultit tosiaan kannattaa olla yhdellä niin kauan, että kun se on kokonaan kasattu. Aita kuningas Julian on sun asialmaan. Mä rakastan joka tyyppi, kun tykkää hetkutä se vaatii. Kun sä hetkutä se vaatii, hetkutä se naatii, stöpäs ja natsas, alright? Korotussarja saatu asennettu onnistuneesti. Iskarien säädöt on tällä hetkellä vielä niin, että etupäässä on jäykimmällä ja takana päässä on toiseksi jäykimmällä. Ne tullaan sitä vielä tiputtamaan, niin tämä tulo tippumaan sitten tämä pohjan maavara jonkun verran, mutta jos nyt vedetään, eli se oli 34 silloin kun aloitettiin ja nyt kun asennettu, niin se on 39 senttiä. Eli jos puhutaan yleisesti ottaen näistä korotussarjoista, niin on olemassa joko tällainen kitti, mikä nyt tässä asennettiin, tai sitten toinen vaihtoehto on se, että tänne iskuvaimentimen ja jousen väliin laitetaan välipalikkaa rengasta väliin, jolloin saadaan sitten iskaria pidemmäksi maavaran nousua, mutta silloin taas niin jousitus muuttuu todella kovaksi. Verrattuna siihen taas, että nyt kun maavara on nostettu tällä omalla kitillä, highlifterin kitillä, niin nyt pystytään säätämään silti jousitusta paljon pehmeämmäksi. Nyt on korotussarjan asennus viimeistelty tarralla. Näitä tosiaan highlifterin korotussarjoja, näitä saa lähes kaikkiin valtamerkkeihin ja malleihin. Ne on yksilöllisesti tehty juuri kyseiseen malliin. Tässä ei tarvinnut mitään erikoistyökaluja tämän asentamisessa. Ja tosiaan seuraavassa videossa paneudutaan sitten siihen, kun Yamaha on muutenkin vakiona kapea. Nyt on korotussarja, isot renkaat alla, niin seuraavassa jaksossa niin asennetaan space. Iso haba, misu baby, kutitanik, sä ole leide. Todesti shik. Iso haba, misu baby, kutitanik, sä ole leide. Todesti shik. Iso haba, misu baby, kutitanik, come on!